Moikka! Käydään tällä videolla ton meidän asiakastyytyväisyyskyselyn ihan yksityiskohtaisia vastauksia vähän tarkemmin läpi. Eli lähinnä se, että mitä te olette vastanneet muutakin kuin asteikolla 1–5. Ja ruvetaan tuumasta toimeen. Eli ensimmäisenä, mitä muutoksia haluat kuntosaliimme? Otetaan tästä vaikka rehellisesti sanottuna muuttaisi mitään, aina siistiä, laitteet viimeisen päälle ja loistava asiakaspalvelu. Tykkään myös siitä, että uusia laitteita tulee ajoittain. Eipä tule mitään mieleen, tilat ja puitteet niin hyvät, että en edes keksi tällä hetkellä mitään lisättävää. Tätä positiivisuutta oli todella paljon, mikä totta kai tuntuu erittäin hyvältä, mutta hyvä asia on myös se, että te olette löytänyt kehitettävää. Ja siellä oli kaiken näköistä kehitettävää, mutta poimitaan niitä, mitä vähän useammankin asiakkaan suusta tuli. Smith-laitteen peilien sauma häiritsevä, toiselle Smithille myös peili. Myös joku on toiminut laadukkaampia Smithejä. Meillähän on yhteensä 3 Smithia, yksi siellä pikkusalissa, siinä ainakin peili on jiirissä. Ja nyt kun kävin oikeasti miettimään, niin saattaa olla, että siinä ison salin toisessa Smithissä peilin toi sauma on jollain lailla häiritsevä. Itseäni se ei häiritse, mutta tarkistetaan tilanne ja äkkiä sitä peiliä siirretään niin, ettei sauma ole häiritsevä. 3. Smithiin ei valitettavasti peiliä laita, se on ihan asiakkaiden toive, että olisi 1 Smith ilman peiliä plus. Siinä on sähköpääkeskuksen ovi, joten siihen ei peiliä saa. Sitten lisää kehitysaiheita. Enemmän saunailtoa miehille. Miehelle kans oma sauna, molemmat olisi käytössä ympäri vuorokauden, vaikka heti valmistaa infrapunakoppi. Salilla oleva saunalimpu pukuhuone voisi olla useammin myös miesten käytössä. Sitten on joku laittanut, että en tiedä onko naisten sauna ikinä päällä. Ja myös sitten naisille miesten tiloja vastaavat suihkut. Nykyinen overhead-suihku sojottaa yhteensä 16 vesitiikkua harvakseltaan pitkin kopin seinää, jos haluaa pestä itseään. Otetaan heti poimintaina toi naisten suihku. Emme ole olleet tietoisia, eli siellä on ilmeisesti sitten suihkun suuttimessa jotain. Se korjataan välittömästi. Naisten sauna on iltaisin päällä, jos sitä toivotaan päälle. Miksi ei ole koko ajan päällä tai miksi ylipäätänsä meillä ei ole sauna 24/7 päällä, johtuu ihan vain ainoastaan energian kulutuksesta ja sitä kautta puhtaasti taloussyistä. Olen samaa mieltä, miehille olisi kiva tehdä oma sauna, mutta valitettavasti kun miesten pukuhuone sijaitsee tuolla alakerrassa, niin sinne ei saunan rakennuslupaa saa. Ken tietää, mitä tulevaisuudessa, saataisiko me miehille pukaritilat rakennettua yläkertaa, katsotaan, mutta ainakin toistaiseksi mennään näillä. Toki se, että voitaisiin noita miesten saunailtoja ottaa kuukausittaisiin NS-kalenteriin, jotta miehilläkin on mahdollisuus sitten saunaa ja kenties mennä poreisiinkin. Sitten toinen muutos, mistä tuli tavallaan parannettavaa, oli juoksumatot. Eli täällä on, ihan luen sanasta sanaa teidän vastauksia. Ehkä 1 juoksukautta kävelymatto lisää olisi paikallaan, 2 juoksumattoa saisi olla lisää. Sprittikela juoksumatto. 1 juoksumatto lisää ei haittaisi, välillä ruuhka-aikana joutuu jodottamaan matolle pääsyä. Ja sitten vielä oli juoksumatot pitäisi päivittää tukevampia ja paremmin iskua vaimentamiin. Omasta mielestäni nuo juoksumatot, mitä meillä on, niitä on 3 kappaletta. Niin on kyllä laadukkaita, pitäisi olla hyvin iskua vaimentamia. Voi olla, että jos olet kilpajuoksija, ne ei välttämättä ole optimaalisia, mutta kuntosalikäyttöä kyllä ihan siellä premium-tason mattoja. Pieni ongelma tässä on se, että minäkin olen samaa mieltä, että ruuhka-aikoina juoksumattoja, mitä on vain 3 kappaletta, niin voisi olla enemmän, 4 tai 5, ainakin 1 lisää. Mutta fakta on kuitenkin se, että meillä on 7, muistaakseni 3 mattoa, 3 crossaria, porraskone, 3 kuntofillaria, 2 spotbikea, spinningpyörä, 2 soutuerkkiä, 1 hiihtoerkki, parisenkymmentä kardiolaitetta ja hirveästi paljon enempää tuohon tilaan ei mahdu. Ja se on totta, että ruuhka-aikoinen välillä saattaa esimerkiksi matot olla hetkellisesti täynnä, mutta kyllä siinä 20 lämpärilaitteesta niin joku varmasti olisi, tai toivottavasti on vapaana. Katsotaan tätäkin, nyt ei matolle tilaa tässä hetkessä juuri ainakaan ole. Tämä oli
Myös ihan hyvä nosto. Lasten nurkkaus saisi olla viihtyisämpi ja liikunnallisempi. Esimerkiksi tatamikiipeilyseiden palloja sekä toki suurempi tila. No mun mielestä toi lasten tila, se on kooltaan ihan riittävä. Se on aika hyvin valvottu, koska aspasta on suora näköyhteys sinne. Mutta jos sinne tehtäisiin kiipeilyseinää tai tatamia, niin siinä pienoiseksi riskitekijäksi voisi tulla se, että jos sieltä kiipeilyseinältä sitten tuleekin joku alas ja jotain sattuu, plus että jos se päällystetään tatamilla, niin todennäköisesti vauhti kasvaa, kolareita saattaa tulla ja kuitenkin lähtökohtaisesti silloin, kun te lapsenne jätätte sinne meidän valvoan silmän alle, niin he ovat meidän vastuullaan. Eli se käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi sitten palkata lastenhoitaja. Ja kuitenkin taas tullaan ehkä siihen, että mikä me ollaan kuntosali. Meille voi tulla lapsen kanssa, meille voi tulla päiväaikaa, lapsi voi tulla korissa, kärryissä, ilta-aikaa on lapsiparkki, on sohvat. Eli ollaan pyritty huomioimaan lapsiperheet mahdollisimman hyvin, mutta lapsiparkkia, viihtyisämmäksi sitä voidaan tehdä, mutta tatamilla tai kiipeilyseinällä sitä ei valitettavasti voida kyllä lähteä varustamaan. Sitten oli toiminnallisen salin puolelle pientä päivityksiä, uusi matto kelkalle. Tämä on havaittu ja tämä on itse asiassa työn alla, eli en uskalla nyt luvata tuleeko keväällä, mutta tämän vuoden puolella ruohomatto uusitaan joko uuteen ruohomattoon tai sitten kumimattoon. Ja jos se uusitaan kumimattoon, niin sitten meille tulee magneettivastus pyörillä työnnettävä kelkka sinne, eli se on työn alla. Taljekahvoja ei koskaan voi olla liikaa erilaisia. Tämä ehkä vähän kummastutti mua, koska mä laskin tänään juuri salilta äsken tulleena, että meillä on 42 kappaletta erilaisia taljakahvoja plus köydet. Että mikä olisi sitten, no sekin on ihan totta, että ikinä ei voi olla liikaa, mutta mun mielestä 42 kipaleista varmasti jokaiselle toivottavasti mieleinen löytyy. Sä kuka olet vastannut tän, niin laita mulla viestiä, että tuu käymään ja kerro minkälaisia kahvoja sä olisit vailla, niin katsotaan mitä voidaan asialle tehdä. Sitten oli ja hyvä nosto. Treenivarusteita ja harjoittelupaikkaa löytyy nyt jo joka hommaan todella kattavasti. Nyrkkeilysäkki tilan lattia voisi olla tietty tatamia, mutta eihän tämä ole kamppailusali. No ei ole kamppailusali, mutta meillä on nyrkkeilysäkki tila ihan sen takia tehty omaksi tilaksi, että rauhassa voi säkkiä hakata. Mutta se toimii myös poseeraustilana samanaikaisesti. Ja nyt jos me päällystettäisiin se poseeraustila tatamilla ja sitten kun meidän fitnesskilpailijat käy korkkarilla siellä kävelemässä, niin tatami olisikin muussina. Eli sen takia siinä on se lattia, mikä nyt on ja tulee olemaan. Onneksi meillä on noita jumppamattoja aika kattavasti, joten jumppatilaa, venyttelytilaa, lämpäritilaa kyllä mun mielestä on aika laajasti, jos sitä vaan itse vähän käyttää myös mielikuvitusta. Sitten oli yksi, mikä oli useammassa vastauksessa, eli enemmän kuminauhoja, joita voisi käyttää treeneissä, esim. Maastavedossa, sekä ankkurointipisteitä niille. Tämä on toistunut kuminauhoja treenin, ankkurointikoukkuja, lenkkejä lattiaan. Kumppareita mun mielestä meillä on tosi paljon, ja tänäänkin kun menin salille, niin siellä oli taas yksi rävähtänyt poikki, niitä menee viikkotasolla 2-3 kuminauhaa, se ei haittaa mitään. Mutta noita kuminauhoikin, kun niitä on meillä toiminnallisessa salissa, lämpärialueella ja isossa saliräkkien vieressä, niin jos mä nyt sanon, että siellä on yhteensä noin 25 erilaista kumpparia, niin hirveästi valehtele. Ankkurointipisteet kuminauhoille on vähän, ei olisi huono idea, mutta sitten taas siihen tulee se, että kun meilläkin aika paljon käy ihan laidasta laitaa väkeä, niin jos me ruvetaan ankkurointipisteet laittamaan lattia, niin milloin joku sitten ottaa lipat niistä. Katsotaan, jos johonkin kenties saataisiin sitten yksi ankkurointipiste laitettua. En tyrmää ajatusta missään nimessä. Okei, se oikeastaan muutoksista. Nämä on lähtökohtaisesti tosi positiivisia, mutta hyvä, että löytyy myös muutamia kohtia, missä me voidaan parantua, koska se avaa taas sitten meidänkin ja minun silmiä ihan eri lailla. Sitten mennään tuohon, että mitä muutoksia tai lisäyksiä haluaisit asiakaspalveluumme. Ei mitään, kaikki toimii niin kuin pitääkin. Asiakaspalvelu huippuluokkaa, mukava, rentoa, positiivinen, sennille ekstrapisteet, huipputyyppi. Asiakaspalvelu loistavaa. Hei, tää oli hyvä. Toki joskus saattaa tuntua, ettei huomioida kuin joitain ihmisiä, vaan
Jos lähdetään siitä, että kaikkia asiakkaita moikataan, kun tulevat salille, ei ole iso homma. Sennillä toimii, muilla ei välttämättä aina niin hyvin. Me ollaan koitettu panostaa alusta asti asiakaspalveluun ja tavallaan tervehtimisiin todella paljon. Ja mä oon todella pahoillani, jos joku tuntee niin, että häntä ei moikata, kun hän tulee sisään tai lähtiessä. Siihen me pyritään, se on oikeastaan yksi meidän arvoistakin. Mutta itse voin sanoa, että välillä saattaa itselläkin olla tilanteita, että mulla on asiakkaan kanssa joku kesken ja joku saattaa kävellä ohi ja mä en huomioi. Jos näin on käynyt, niin nykäise seuraan kerran mua hiasta ja sanoo, että moikkaa nyt hemmetti mua. Erittäin mukava asiakaspalvelu, älkää muuttuko. Kahvittelu on tärkeä sosiaalinen tapahtuma aina treenin jälkeen, peukut hyvästä kahvista. Asiakaspalvelu on yksi niistä asioista, miksi suosittelen lahtelaisille KTM-salia. Täällä on hyvä asiakaspalvelu, aina hyvällä tuulella olevat työntekijät. Kivaa porukkaa, olette lisää iloisuutta vaan kaikille. Ei tarvita muutoksille tai lisäyksille. Sitten on toivottu jotain energiajuomamerkkiä, Clean-merkkisiä energiajuomia, Star Nutrition proteiinijauheet voisi olla mukava lisä. Se on totta, että lisäravinnemarkkinatkin vilisee eri valmistajien tuotteita ja tällä hetkellä meillä on ne tuotteet, mitä on, ja me ollaan aika tarkoin valikoitu meidän tuotteet. Me mennään aina laatueella, mutta meillä on myös tärkeää se, että meidän hinta on kilpailukykyinen. Eli tarkoittaa sitä, että jos sä ostat meidän hyllystä vaikka kilo heraproteiini-isolaattia, niin todennäköisesti sä et hirveän paljon edukkaammin saa mistään, et verkosta, etkä muualta Suomesta sitä. Eli ollaan pyritty pitämään meidän hintalaatuisuuden kohdallaan. Toki kaikkea ei voida miellyttää, se on ihan varmaa. Sitten voitaisiin mennä tuohon vapaan palautteen tai terveisiin henkilökuntaosioon näin lopuksi. Ja tämä oli itselleni todella mieluisaa luettavaa. Täällä kuitenkin 160 ihmistä noin oli vastannut tähän hommaan. Ja vastauksia tässä kohdassa 83. Eli jos mä nyt rupeisin 83 vastausta purkaa, niin meillä menisi aika pitkään, mutta mä nostin tuolta muutamia ylös, koska lähtökohtaisesti 99,9% oli positiivisia. Kiva olla pitkästä aikaa takaisin KTM:llä. Motivaatio huipussaan, kun saa treenata noin huippusalilla. Hyvin vedätte. Aina kuntosalille saapuessani on hyvä fiilis. Aina on mukava treenata. Oli sitten paljon tai vähän porukkaa, niin aina saa tehdä rauhassa omat treenit. Ilmapiiri ja henkilökunta salilla myös todella hyvä. Melkeinpä aina kuulee terveydeksi, kun salille tulee, että myös silloinkin, kun sieltä lähtee, mikä on kiva kuulla. Sali on puhdas ja siisti, sekä mikä myös lisää mukavuutta treenata ja käydä salilla. Siistiä ja monipuolinen sali on aina kiva tulla. Muistakaa tervehtiä asiakkaita. Otetaan koppi. Petrataan tuossa. Henkilökunta mukavaa ja hyvän tuulista, helppo kysyä neuvoa. Hyvä ja rento meininki. Sali on Lahden paras, Vert, Sali X ja Sali Y, en nosta tässä muita nimiä. Kaikki toimii hyvin, olette mahtavia tyyppejä. Mukava ja siisti sali, missä mielekästä kuntoilla. Ystävälle ja osaava henkilökunta, asiakas ottaa aina todella hyvin vastaan. Apua saa aina, kun sitä tarvitsee. Loistava sali ja mielettömän hyvä ja mukava henkilökunta. Jatkakaa samaan malliin. Palasin vuosien tauon jälkeen, koska salilla oli helppo tulla, vastaanotto on aina iloinen ja hintalaatuisuudet kohdillaan. KTM-sovellus on ihan huippu. Kiitos, kun sali pidetään siistinä ja vastaanotto on hyvin auki. Lahden ehdottomasti paras sali, hyvät laitteet, motivoiva ilmapiiri. Kiitos, olette mukavia tyyppejä. Naisten pukuhuoneen ovipumppu aikas jäykkä. Hei, nyt laitetaan naisten ovipumppuun sitten rasvaa koneeseen. En ole kokeillut kuinka jäykkä se on, mutta jos se on liian jäykkä, niin laitetaan vähän loivemmalle, ettei ole niin jäykkä. Kiitos, olette timantti, jatkaa samaa mallia. En ole juurikaan vertailut saleja, mutta kerran kokeilin toista. Ällistyin, kun ei ollutkaan henkilökuntaa, laitteet mitä ja miten sattuu. Ja mä ymmärsin kerrasta, että näin siistiä, jämptiä ja palvelevaa salia ei niin vaan löydäkään. Se, että henkilökunta on suluissa lähes aina paikallaan, tuo parhaiten yleistä viihtyvyyttä ja varmistaa kaiken toimivuuden. Se varmaankin vaikuttaa myös yhteisölliseen tunnelmaan, kun suurin osa meistä kävijöistä esim. Mielellään moikkaa toista treenaajia. Kiva kuulla. On hieno ja hyvä sali, tosi kiva ilmapiiri. Todella mukavana oloinen henkilökunta, tuntee olevansa tervetullut treenaamaan.
Salin laitteet palvelut kattavat loistamasti mun tarpeeni. Henkilökunnalta toivotaan vaan paljon jaksamista. Homma on leipiintyy aika helposti. Sitä ei onneksi ole näkyvissä. Onnea ja menestystä kaikkien vastoinkäymisten jälkeen ja ketjusalien puristusta toivotan. Kyllä me puristetaan ja mennään ja purskutetaan eteenpäin ihan meidän omalla tyylillä ja omilla vahvuuksilla jatkossakin. Kiitos superhyvästä asiakaspalvelusta, laadukkaista puitteista. Olen käynyt parisen kuukautta ja supertyytyväinen, kiitos. Mahtavan hyvin varusteltu sali sekä ystävällinen henkilökunta. Tää on niinku... Nyt te luulette, että mä valehtelen, kun mä luen näitä palautteita, että mä näin, että eikö täältä löydy mitään negatiivista muuta kuin tuosta moikkaamisesta. Kiitos superkivasta treenopaikasta. Ilo on tulla, kun olette aina niin iloisia ja hyvällä tuulella. Olette ihan best, piristätte päivää. Kiitos, kun tarjotte loistavan salin ihan kaikenlaisille treenaajille. Hei, yksi kysymys. Onko ilmanvaihto kello 22 jälkeen säädetty alaspäin? En käytä kuulokkeita ja kuuntelen salin musiikkia. Jos saisi sen pois, sen musiikin, missä on vain instrumenttien toista, olisi kiva. Okei. Ilmanvaihtoa ei ole säädetty alaspäin kello 22 jälkeen. Kesäisin meillä ilmalämpöpumput ei välttämättä yöllä ole päällä, jos ei siinä ole tarvetta, mutta ilmanvaihto on kyllä ympäri vuorokauden ihan täydellä, tai ei täydellä teholla, vaan sillä teholla kun kuuluu olla. Musiikki on semmoinen, mihin tuossa edellisessä videossa otinkin kantaa, että kaikkia ei voi miellyttää. Hyvä sali, henkilökunta asiallista osaavaa porukkaa. Kiitos, että olette. Superpalvelu, upea kuntosali, kiitos. Erinomaista palvelua, ei ole huonoja päiviä tullut asiassa vastaan. Tää oikeasti nyt te kaikki luulette, että mä keksin ihan hatusta nämä vastaukset, mutta me voidaan, en mä tiedä, ei meidän tarvitse todistaa mitään oikeastaan. Nämä oli teidän vastaukset, mitä minä luin. Kokosin kaikkia vastauksia, en toki lukenut kaikista osa-alueista, mutta onneksi sieltä löytyi myös kehitettävää, koska jos ei ole kehitettävää, ei ole eteenpäin menoa. Ja me halutaan mennä eteenpäin. Ja kun me mennään eteenpäin, me kehitytään ja parhaiten me voidaan kehittyä juuri näin, että annatte meille palautetta, että mitä meidän voidaan tehdä paremmin. Koska täydellistä ei ole olemassa edes Olkiluodossa, niin kuin Eppu Normaali sanoi. Mutta ettei tästä videosta tulisi liian pitkä, niin lopetetaan tää tähän. Somessa tosiaan arvotaan kaikkien osallistujien kesken 3 kuukauden salikortti. Kiitos tästä mielettömän positiivisesta palautteesta. Nähdään salilla. Se on moi.